Huomenta. Tänään ei juoda kahvia, kun ei ole maitoa, niin mennään viherpiirtelöllä. Tänään mä haluaisin puhua sellaisesta asiasta kuin markkinoinnista ja myynnistä. Ja nimenomaan niin kuin tällaisten pienyrittäjien, freelancereiden ja niin kuin erilaisten palveluiden tarjoajien näkökulmasta. Tämä aihe tuli nyt mieleen siitä, että mä oon puhunut siitä parin ihmisen kanssa viime päivinä ja nimenomaan siitä, että miksi se on niin vaikeaa. Miksi se on niin vaikeaa niin monille tällaisille niin kuin vapaalle ammatin harjoittajille mennä ja myydä niitä omia tuotteita vaikka, ja markkinoida niitä tuotteita, vaikka samaan aikaan tiedetään, että okei, jos mä en nyt mene, enkä myy, enkä markkinoi, niin ihmiset, miten ne asiakkaat mut löytää, eikä ne välttämättä löydäkään. Ja mulla itselläkin on ollut ehkä aikaisemmin semmoinen vähän aristelu, että tai niin kyllä mä oon pystynyt mun kirjaa ja muita projekteja markkinoimaan, koska mä oon uskonut niihin, mutta et sitten ajatus siitä, että mun pitäisi alkaa valmentajaksi ja myydä palveluita, niin se on ollut jossain vaiheessa aika pelottava. Mutta sitten mä kuulin tällaisen Steve Chandlerilta, joka tulee olemaan mun opettaja kanssa täällä ja joka on viisas mies ja erikoistunut markkinointiin ja myyntiin valmentajille. Niin se sanoi hyvän pointin. Se sanoi, että it's not about you. Markkinointi ja myymisessä siinä ei ole ikinä kyse sinusta, myyjä ja markkinoija. Siinä on aina kyse siitä asiakkaasta. Ja kun miettii, niin siinä kohtaahan siitähän se epämukavuus tulee, että me mietitään, että mitä ne ajattelee musta ja voi, nyt mä vaan haluan niiltä tätä rahaa ja miten mä nyt voin kehtaan pyytää niiltä rahaa ja miten mä saisin niiltä enemmän rahaa ja että yritänkö mä nyt niinku pakottaa, niinku, miten mä tulee vähän semmoinen olo, että onko mä nyt niinku jotenkin varastamassa niitä rahaa ja niinku mietitään vaan sitä ja mitä ne ajattelee musta. Eli minä. No, jos sä oikeasti oot vaan niinku tekemässä sun yrittämässä sen takia, että sä saisit vaan kahmittua muut mahdollisimman paljon rahaa, niin sit sieltäkin olla oikeasti vähän huono omatunto ja paska fiilis. Mutta että niinku se, mikä se uusi näkökulma oli mulle se just, että tajuta, että ai niin, että aivan, eihän kukaan maksa mulle sen takia, että mä saisin rahaa. Enkä mä maksa kenellekään sen takia, että ne sais rahaa. Mä maksan sen takia, että mä koen hyötyväni jonkun palveluista tai tuotteista. Jollain lailla. Mä koen, että niistä ne tuottaa mulle iloa, hyötyä, että niistä on jotain niin kuin hyvää mun elämään. Ja nyt mun on tosi helppo myydä ja markkinoida mun tuotteet, koska mä mietin, kun aina kun mä myyn ja markkinoin, menen näihin tilanteisiin, puhun mun tuotteista ihmisille täälläkin, niin mä ajattelen sitä toista ihmistä. Mä ajattelen, että miten minä voin palvella, miten minä voin auttaa, mitä mä voin tarjota. Että jos mietitte, että minkä takia mormoni tai Jehovan todistajat, miksi ne jaksaa mennä ovelta ovelle, ja vaikka ihmiset torjuu, niin se torjuntaprosentti on ihan järjetön ja sanoo sylkeä päin ja on inhottavia. Se johtuu siitä, että ne uskoo todellakin sen tuotteeseensa, ja mitä ne on myymässä teille on niiden näkökulmasta ikuista elämää. Ne ajattelee, että Herra Jumala, että mä haluan pelastaa tämän ihmisen elämän tämän elämän jälkeen, niin ne vielä myy taivasta sulle. Niin sen takia niin ne on hyvä mennä, kun ne ajattelee, että Herra Jumala, että jos mä vaan saan tämän ihmisen ostaa tämän taivaspaikan, niin sit se elämä helpottaa, tai sit se on pelastunut. Ja mä en nyt lupaa mitään taivaspaikkoja. Mitä mä lupaan sitten on vaan se, että mä oikeasti yritän parhaani mukaan auttaa sua saamaan niitä uusia näkökulmia, uusia lähestymistapoja ja tekee sit omasta elämästä kevyempää ja helpompaa ja innostavampaa. Ja mä suosittelen, että jos sä oot tällainen freelanceri, pienyrittäjä, ja niin kuin oot nyt ollut siellä silleen, että voi kauheata, kun pitäisi markkinoida ja myydä, ja se on niin inhottavaa, ja voi kun ei tarvitsisi, ja asiakkaat löytäisi mut itsessään, niin lopeta se itsesi ajattelu, ja ala miettiä sitä sun asiakasta, mitä sä oot niille antamassa, mitä sä oot niille tarjoamassa, miten sinä voit helpottaa ja parantaa niiden elämää, ja mene ja kerro niille siitä, niin väitän, että tulee olemaan niin paljon helpompaa myydä ja markkinoida. Ja kun ei se ole siitä edes kyse. Kyse on vaan siitä, että sä kerrot niille, että miten sä voit auttaa niitä ihmisiä. Tällaisia tänään. Hauskaa päivää. Moikka!